koska tässä paikassa otetaan 18 euroa per pienet kissat siivouspalkkaa. Niin, tässä nämä näin. Niin. Eihän täällä ole mitään siivottavaa. Ei sitten niin yhtä mitään. No, voi olla tuolla hiukan siivottavaa, mutta ei sielläkään mitään paljon ole siivottavaa. Hiukan on laitettu vessapaperia. Ja sitten, niin, täällä on meidän vessa, mutta voi olla, että sielläkin on hiukan siivottavaa. Ja ei sitä tiedä, tuollakin täältä on vähän siivottavaa. No, mitä sä sanot siihen? Mitä sä sanot siihen? No, mitä sä sanot siihen? Seri sanoo ainakin, että tää on kaikki Uuson vika. Siis mä oon ollut koko ajan aivan kiltti. Mä juon vaan vettä tästä lasista. Eikä mä oon tehnyt mitään. Me mennään kaikki pois siivon jälkeen.